Joo, Saara täällä taas pitkästä aikaa, ei mitään hätää. Se on Vesikauhu Tour Tampere, kesän eka kiertue lähtee nyt käyntiin. On ollut aikamoista härdeliä, mutta ei se mitään, kaikki pitäisi olla nyt kunnossa. Mulla meni korva tossa vähän aika sitten, niin pistetään tämmönen tynkä korvaa ja lähdetään sendaan. Mutta se on nyt meno, se on pakko tehdä. Tilattaa kanava, koska koko kesän tulee taas videoita. Mä en todellakaan lopettanut, jos te luulette. Ja Vesikauhu Tour Vol 1 Tampere, yep. Let's go! Y-koko Vesikauhu! Let's go! Pakko mieltä, että nyt poika on kyllä vähän jännittää. Lähdetään sendaan, kyllä me annetaan kaikkemme. Mä oon takia suoraan tänne mä en ikinä ollut täällä. Sit mennään, isosti. Vitsi, tästä nois hienoa video. Ai, ja tää on sairas spot. Mä oon siitä transition. Niitä on saavu. Valmiina. Viis. Sä menet toisen. Oh, joo. Seita. Tehkää tilaa, tilaa. Okei, kun on minä sun viis. Mie kompleet, mä huudan vesi! Te huudatte kouhu! Vesi! Kauhu! Vesi! Kauhu! Tampere, pitäkää vähän aikaa, mikä täällä on meininki? Mitä te teette? Hei, mikä tää ei oo? Minä vastaan turvallisuudesta täällä! Aina! Haluatko sekin näyttää, että mä tää aina alas täältä? Jossa menee! Sinne nyt! Ketä on Tampereelta? Aika moni. Me ollaan kaikki meidän porukas Tampereen, paitsi Nino itse asiassa. Äijähän muutti Helsinkiin. Mikä homma ei tää on? Ei oo mitään. Mikä ei homma tää on? Ei oo mitään. Siinä. Hei, mihin tää Nino karkas? Hei, Nino, kädet mukaan. Nino! Nino! Älä vete! Älä nyt! Älä nyt! Onko se? No ikään kuin tulee Vesikaus Oulun lesvaamaan. Hei! Hei tänne! Hei tänne! Hetkonen! Hetkonen! Mitä täällä tapahtuu? Eiks me voitais ottaa yleisön perinteinen baby cats, joka... Se on pakko tehdä! Siinä muuten räisky. Täällä on huikee meininki, Vesikauhu show. Sit tunnelma on niinku kosketeltavissa. Toi kävi kyllä kipiää. Show on melkein finaalissa. Me halutaan ottaa yhteiskuva teidän kanssa. Nostakaa vähän kättä ilmaa. Ja pitäkää jotain meininkiä päällä. Tulee vielä viimeinen hyppy, loppuhuipennus. Korvakin kesti, ei sottunut yhtään. Se on Vesikauhu Tour startattu. 4 keikkaa vielä tänä kesän luvassa. Let's go! Nyt päästään siis näkemään vähän niinku vihella rare maa-ohjelmalla on niinku alle, että mitä täältä löytyy. Kunnon bunkkereet. Löytyy Bauerin jääkiekkokypäriin. Bauerhän on meikäläisen lätkän sponsorikin, niin show oli jopa paras tähän mielessä ihan niinku kokonaisuuteen. Ehkä monipuolisin jopa ja silleen niinku parhaiten mietitty jopa. Oli kyllä ihan sika hyvä meininki ja hyppykoulu, jengi tuli sendaa. Nää nuoret on nykyään ihan sairaan hulluja, heittää ihan hulluja hyppyjä. Et oli kyllä erittäin hyvä meininki, nyt käydään vähän saunoa ja sitten mennään meetan kiittiin. Helpottunut olla, oikeesti huojentunut olla, ei voi muuta sanoa, koska mä olin niin stresseissä. Silloin kun järjestää itse jotain tapahtumaa, niin kaikki pitää hoitaa silleen itse tai rekryy jollekin muulle itse. Mut anyway silleen, että mitään ei tapahdu itsestään. Sen mä oon tässä oppinut. Paina tykkäystä ja se oli hieno show ja kiitos Saketti. Hyvä Saketti, pyyteetöntä. Ja käydään kuuntelemaan Saketti kuulettavuodessa, että droppaisi joskus.
Mä en tiedä, onko rehellinen kuukausi. No niin. Tässä on meidän takahuone. Ihan chilli. Kiva, että sain olla messissä. Toi on hullu show teillä. Kiitos. Kiitos äijälle, kun tulit. Sä olit mukana sitä. Niin. Niin. No siis toi oli meidän paras show tähän asti. Mun mielestä yleisö olisi voinut olla kiristiä. Joo, joo, mutta se yleisö... Mutta, no. Siis yleisö oli tarpeeksi. Mutta jos me halutaan enemmän yleisöä, niin meidän pitää olla myös enemmän aktiivia niinku promoottaa. Totta, totta. Kaiket silleen oppii. Mutta kyllä se kumminkin aika paljon tosta juttua laitettiin. Onko se sit pääsitte meidän elevanttis? Tota mäkin vähän mietin, mut sit taas oli tuolla kumminkin jengi. Se jengi, joka siellä oli, niin on oikeesti kiinnostunut tosta showsta. Mutta oli kyllä täysin mukana. Ottaen huomioon, että oli tämmönen kukkoskuuro niinku luvassa, niin tota hyvin tuli porukka. Kaikin puolin kokonaisuutena erittäin hyvä setti ja on kyllä tyytyväinen ja ylpeä joka ikisestä. Mutta hei, kyllä kaikki me annetaan ne kaikkemme viimeistään siinä hetkessä, kun se show lähtee käyntiin. Jos deadline paukkuu. Sakulla on kyllä isot tämän, mutta korkin backoutti, korkin backoutti. Ai, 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 nyt mennään tsekkaan toi Meet & Greet. Kommentoi vaikka, että jos meidän tää vesikauhutouri jatkuu näitten keikkojen jälkeen, mitä nyt tänä kesänä on, niin minne sä haluisit meidän? Myös uimahallit käy. Niin jos te haluatte näitä lisää, niin painaisit tykkästä ja kommentoi kaikkea tällaista, me tiedetään, että oikeesti kannattaa vielä tehdä lisää. Koska ei me silleen tyhjille stadioneille haluta tulla. No niin, Meet & Greet oli siinä ja nyt lähdetään testailemaan vähän miten tota polkuauto kulkee. No niin Saketti, onks sä valmis? Älä peruuta päälle! Let's go! Tää on helmet. Joo, kiitos Tampere, oli sairas, kiitos kaikki tuli paikalle, vaikka oli vähän kylmä keli, oli aika hullu show, vaikka itse sanoinkin, ja jatketaan Nokialla viikon päästä. Kiitos Tampere, oli häflä! Box! Box! Gang! Gang! Nyt syömään, kyllä muuten maistuu täällä, se on täällä. Tampereesta oli siinä, kaikista jännittävin kotikenttä, ensimmäinen muutenkin, niin se oli siinä. Erittäin hyvä fiilis, kaikki meni hyvin, vaikka tää homma meni läkkää pahasti aamulla, kaikki oli päin jotain. Mutta seuraavaksi Nokia, sit Pori, Riihimäki, Kerava. Pori tulee olemaan kyllä kova, koska nyt meillä on Tatsi kunnostaa hommaa. Siitä tulee Leija, nyt syömään. Täällä ollaan matkalla legendaariselle sillalle, Aunesillalle, kuvaan vähän vesikauhulle vähän promotiktokkeja ja painaan kesän ekoi hyppyy niinku tuonne luonnonvesi. Täällä käytiin viime kesänäkin ja silloin oli paikalla muun muassa Raimo Raipe Helminen, joten toivotaan, että olisi tänäänkin myös. Vesi on tosi kylmää, nyt on ollut aika kylmät keelit. Mähän on tunnetusti vähän vilukissa, niin vesikauhutoori jatkuu Nokialla ihan muutaman päivän päästä. Tästäkin vähän miettii. Pitäis ottaa varmaan vähän jotain promovideoa ja... Toi Tampere niinku näitte tässä videossa jo aiemmin, oli aika spektaakkelin omainen, niin Nokia on tähän erityyppinen, vähän tämmönen hengailutyyppinen, olla uimarannalla ja muuta. Porista, joka on siitä pari päivää eteenpäin tiistain, 18 päivä, siitä tulee spektaakkeli. Joo, Porista tulee ehkä jopa kaikkein oikein isoin spektaakkeli, joten pysykää videolla siihen asti, meillä se tulee tähän samaan videoon ja siitä tulee hullu. Ja täällä on Yle kuvaamassa tänään kanssa vähän meikäläisen meininkiä, vähän jännittää. Ei jännitä. Kukas siellä? Vesikauhu Security. K-Pryöllä. Tää ei halua loukii nykyään, mutta ei me anneta sille sitä mahdollisuutta. Kaksi hienoa valkoista P-maria. Niin no, antakaa nyt mullekin joku. Jos täällä muuten tätä videoa sattuu katsomaan joku äijä, joka vaikka on Volvolla esim. Töissä tai vaikka Porschella, niin meikäläinen tarvis pikkuhiljaa joku kiesi, niin tehdään se joku kiva yhteistyö. Katso. Pakko saada jätskiä jossain. Jätskiä? Ai niin muuten ihmiset. Pakko sanoa, että Eero painanut pyyteetöntä Vesikauhun YouTube-kanavalla on ihan te skenes video tosta Tampereen tourista. Niin käykää tsekkaa, tosta noin on toi niinku meininki. Niin tilatkaa myös toi Vesikauhun kanava, sinne tulee joka tourilta after movie ja behind the scenes video. Ja siis se on oikeesti semmoista kontenttia, että niinku sitä ei oo juurikaan leikattu lainkaan. Et on voi hyvä, tulla pikku ärräpäitä tai muuten vaan olla semmoista tulehtunutta meininkiä tai mitä vaan. Jep. Et se on niinku se, että mitä tämmönen homma on, kun lähtee järjestämään tämmöstä tapahtumaa ja kiertuetta. Ja meillä ei hirveästi kokemusta siitä, niin tosta näkyy, että mitä se on. Ylelle kuvataan semmoista sarjaa somesensuurista, koska meikäläistähän on sensuuri aika paljon tuolla somen puolella, varsinkin tuon TikTokin puolella. Todella mielelläni puhun tästä, koska mulla on oikeesti toi TikTokilli bännätty joku 7 kertaa ja se on musta vähän kohtuutonta. Alkaa olla ihan tuttuu hommaa meikäläiselle, kun eilenkin olin painaan 3 Niko ja Santtu videoa putkeen. Voin sanoa, että mä en tiedä mitä nää Nikitalo toi laittaa. Eihän tästä tuu yhtään mitään. Se on hyvä, kun on mikitettynä tälle ihan koko ajan, niin saattaa unohtaa sen, että pitäis vähän ehkä miettiä, ettei sano mitään ihan tyhmää. Aihe tässä on kumminkin niinku kansellointi tai tämmönen sensuuri, niin nyt pitää varoa, ettei mä kanselloisi sitten tän takia. Pakko noin on tetsekkaan noin Joo, kyllä se on aina. Talven jälkeen ei voi tietää, jos tulee jotain. Vaikka tää on extreme laje tälleen, niin tyhmää ei kannata olla. Varsinkin Suomen vesiskunta on aika darkkeja. Että eri asia jossain Kreikassa, kun on ihan kristallin kirkasta, niin sieltä voi silleen nähdä. Että... Huomaa hyvin, että tossa on oikeesti varmaan niinku metri vettä niin, tossa neunas. Ja siitäkään ei näe suurin piirtein enää pohjaa. Hyvä. Hyvä.
Suomessa on tosiaan, niin kuin sanoin aiemmin, niin vedet on tosi sumeita, että se on vähän nihkeämpää hommaa ja vähän vaikeampaa, mutta sitä tärkeämpää justiin se tsekkaaminen. Yes, kiitti. Täytyy muuten merkkaa tää uudestaan, koska mä heitin viime vuonna taidan tohon ja näköjään joku ottanut sen pois. Toi ei käy päis. Mä ootte mut tilannut Vesikauhun IG. Joo, hyvä. YouTubekin. Loistavaa. Ja nyt ei ole niin korkeita, että tarvitsisi tavallaan niinku kenenkään jäädä veteen niinku venaamaan, että riittää, että kaveri on jossain siinä niinku rannasta jossain lähdet. Jos sattuisi jotain sattumaa, niin pystyy tulemaan niinku heti jeesaan, mutta jos on niinku vähän korkeampi, että puhutaan jostain 20 metristä, niin sit se olisi hyvä, että olisi aina niinku ihan vedessä silleen niinku tosi nopea valmiina joku. Ja aamukahvit saamatta. Joo, aamukahvit. Tultiin tosiaan niin aikaisin, kun toi Yle tuli kuvaan, niin oli vähän niinku normaali aikaisempi aikataulu meille. Niin, jep. Niin kahvi ei kerinyt himassa juoda, niin nyt otetaan, koska niin kuin te tiedätte ehkä, no ne ketä mua nyt tuntee, niin tietää, että mä oon kova jomaan kahvia. Niin tässä voi samalla, kun juodaan kahvia, niin miettiä, että mitkä on sit päivän hypyt. Ainakin toi pienempi silta, siitä jotain käsisettiin, siitä se 360, jopa 720, jos on kova äijä. Ai mä yritin sitä ite viime kesänä, ja se tuli jaloilta. Se ei näyttänyt tavallaan epäonnistuneelta, koska se lähdäs ihan jaloilta, mutta kartsaa mä niinku yritin siitä. Kyllä mä sanoisin ehkä tänään, että voisi sitten jotain semmi varman päälle meneviä hyppyjä, koska kumminkin tullut hypitty ihan liian vähän tänä kesänä, just kun tuli se korva onnettomuus. Tuntuma ei mikään paras. No älykään. Heitä nyt mullekin. Ei vitsi, mäkin ehkä haluun sulta kaukun. Otettais niinku hypyt, tiiäks joku semmonen hauska TikTokki. Mikä vois olla? Mikä trendaa tällä hetkellä? Kaavi, mikä trendaa TikTokissa? Äijä kuluttaa. Äijä tietää. Äijä kuluttaa. TikTokin suurkuluttaja. TikTokin suurkuluttaja. Paha sanoa. Käydäänkö sukeltaa? No juodaan nyt nää kahvit. Ihan hyvä, että sulla on intoa löytyy, mutta aamukahvi kato eka. Mä otin nyt tällä kertaa luodin tuohon depsekkaukseen, niin käydään kattoo mitä sieltä pohjasta löytyy. Toivottavasti ei mitään. Ei mitään, se olisi ihan positiivinen juttu, jos ei sieltä löydy mitään. Sori ihmiset, mä oon vähän venynyt näitten droppaaminen. Näitähän on kyselty oikeesti paljon, kiitos siitä. Ei hätä, on tulossa. Hyvä Eero, nuori palomies. Hyvä näyttää, että on semmi viileä. Vesi oli varmaan jotain 12 asteista ehkä. Ja siis, kun mä kävin siellä aika syvällä vielä, niin se oli niinku sikakylmää. Joo, kyllä se on tänään varmoja hyppy. Ei viitti ottaa riskejä tähän Ylelle. Mä harvoin mä missaan mitään hyppyä tai feilaa, mutta sitten nyt en niinku haluaisi. Jäli lämmittelee vielä päälle, että paikatkin kestää. Nyt se vaan leijuu. Jep. 15 riittää hyvin. Hieno taivutus. Pikkasen tientä dynaamista venytistä. Olisiko se sitten hyppy? Joo, moro mitä äijät! Moro! Tuu tästä Nokialle Vesikauhutornille lauantaina. Joo, Come on! Siellä muuten nähdään. Ja se on pakko tehdä. Eero, mitä äijä täällä? Vesikauhutorn pori 3 päivän päästä. Onks sä valmis? Ei hitto, pakko alkaa treenaa. No todellakin. Se on pakko tehdä. Joo! Äijä ui koira. Äijä. Oh my god! Eikö se osu tähän silpaan? Vähän tän perästä, toi oli liian hullu. Viileä! Ei meikä sen hyppää vaan. Let's go. Oi joi! Pääs ihan uimaa. Menikö sehän hyvin? Joo, se oli sika hieno. Kiit. Joo, toi oli hauska. Miten sult lähti tollari? Kyllä, niin aina yksi tuplabäkkäri menee aina. Eero varmaan pitää saman perässä, kun vois veikata. Joo, tyyli sama. Heitän vaan sama. Lähti pyöriin. Vitsi. Siitä jotain. Sisäänpäin. Oi! Mitä? Vähän suunnitelmat muuttu tossa matkan varrella. No joo, se lähti pyöriin se liian. Maistuu. Tää on Vesikauhun vakkarimesta tää Hanko Susi. Ei ollut näin rankkaa. Olipa. Aina ihan puhki. Nyt noin Ylen tyypit tulee vielä kuvaa tänne mun himaa vähän kun meikäläinen editoi. Pakko alkaa esittää editoimista videoa varten. Ja tästä tulee kyllä hauska sarja varmaan. Tässä on monennäköisiä hahmoja mukana muutin kuin mä. Aika erityyppisiä. Niin on ajatellut, että mitä tässä tulee. Tää sarja tulee siis vähän myöhemmin joskus syksyllä. Tulee Yle Areenaa. Käykö katsoa Vesikauhu. Justiin dropattiin YouTubeen Vesikauhun kanavalle. Tampereelta. Tampereelta dropattiin behind the scenes video YouTubeen Vesikauhun kanavalle. Niin käykää tsekkaa. Tilatkaa se Vesikauhun kanavalle. Sinne tulee jokaiselta tourilta Eeron editoimaan, kuvaamaan Vesikauhu behind the scenes video, niin käykää kaikista tilaan toi Vesikauhun kanava, koska näitä ette halua missään, koska enemmän kontenttia, more is more, kyllä te tiedätte, ja mulle ei avainta, niin voiks antaa. Aika paha homma. Kiitos. Koko kämppäkin on siivottu noita Ylen tyyppejä varten.
Joo, Ylen kuvauksista ollaan pikkuhiljaa selvitty ja nyt ollaan Nokialla, koska tänään on Vesikautor Nokia. Vähän erilainen tapahtuma kuin nämä muut meidän kesän tapahtumat. Aurinko paistaa, kaikki hyvin. Lähdetään katsomaan, mitä tulee. 3 metriä, joten pystyn vetämään vähän saksalaisia ja muita. Ja täällä on koko jengi paikalla. Saksalaisia tullaan näkemään tänään paljon. Eli pysykää. Tämä on ainoa, mikä on uimarannalla. Kaikki muut on maauimaloissa. Niin mielenkiintoista nähdä, miten tämä homma toimii täälläkin, mutta eiköhän tästä ihan kova tuu kanssa. Täällä ehkä enemmän painotetaan tuohon niin hyppykouluun ja meet-and-greetiin tätä hommaa. Tää on semmonen, että vuorovaikutus tulee katsojen kanssa ja sellaista vähän enemmän, niin varmasti ihan kova. Kuva. Ah, joo, tietenkin. Tää on muuten Facebook-kama. Sano vaan se, että joo, kyllä sä tiedät se, tervetuloa bla bla bla. Joo, vedetään Nokia, mikä meininki jälleen näin. Ja sitten kysytään sitten, olis kukaan nähnyt Game of Splash videoit YouTubesta. No joo, vahetta kyllä, mä tulen. Tää ei voi enää estää. Hei, no niin, Nokia, mikäs täällä on meininki täällä, ha? Onks kukaan kattonut semmosia videoita YouTubesta kuin Game of Splash? Aika moni on kattonut, onks ne hyviä videoita? Tää Nokian keikkapaikka jännittää yksikö paljon, koska tää on uimaranta, tää on vähän erilainen ja vähän haastavampi, mutta täällä oli ihan sikahyvin jengi ja laiturille ei yhtään enempää mahtunutkaan sillä, että se ei olisi uponnut. Ja vedettiin sitten Vesikauhun oma Game of Splash livenä ja jengi kyllä tykkäs ihan sikana. Joo, voisi väittää, että tuolla nähtiin temppuja, mitä ei ikinä ennen tosta Nokian kennonoka uimaranta hyppytornista tehtykään. Tää Nokia kyllä yllätti todella, että täällä oli ihan sikahyvin jengi ja hyvä meininki, että tää oli haastava tavallaan tää niinku paikka, että on ympäristönä, mutta meininki oli erittäin hyvä. Tää oli kyllä hauskaa, vedettiin Vesikauhun oma Game of Splash ja nyt lähtee hyppykoulun viimeisiin. Ja roita vaan Splash. Sieltäkin tuntuu. Come on! Oi, oi, oi. Mistä sen nimi on tullut? Meet and greet! Tussi. Hyvät Kaara! Vesikauhutour on hyvä. Siellä on nokkoa ja siellä on kokoelma. Inka, shout out. Me ollaan nähty 30 kertaa. Se on ollut 30 kertaa mun meetissä tai tapahtumassa tai jossain. Nyt se toi sen kunnes tällaisen lahjan. Täällä on kaikkea, mistä meitsi tykkää. Ja kaikki hyviä kuvia ja kaikki, joten kiitos. Nyt mä oon blessattu ja huolella. Ennen kaikkea tää on hieno, kunnon panostettu. Autogrilli. Kiitos paljon ruuista. Kyllä muuten maistuu tällaisen setin jälkeen syödä hyvin. Joten kiitos. Rulla kebappi suoraan naamariin. Matkalla Poriin. Kesän 3. Vesikauhutouri. Nokia oli tossa pari päivää sitten. Mä en hädin tuskin käynyt himas tässä välissä, mutta tällaista on, kato ollaan tien päällä. Grindataan. Eilen oltiin hyppää vähän stunttihyppyä. Kiertue elämää. Täällä suunnitellaan runkoa. Mennään aika samalla kuin Tampereella, mutta sovelletaan vähän uusien yllätysesintyjen mukaan. Sitten vähän tietenkin ton Porin niinku hyppytornia ja muiden mukaan. Tikkaat tänä vuonna skippiin, että se oli liian sketsä. Eli Haksu, niin sit sä tuut tuolla uimapalveen asulla ja tuut silleen, että mitä täällä tapahtuu, nää tornit oli suljettu, että ei täällä saa hyppiä tai tällaista, tiedäkö? Ihan niinku ihan lekkeriksi. Joo, räyhämää. Tuut voi tulla niinku silleen, että saatte porttikieltoa täällä. Joo, joo. Ja voidaanko heittää käsit jaloja? No ihan sama mitä. Ihan sama. Päädel tai jaloille. Noin 5 minuutin kuluttua aloittaa Vesikauhu-ryhmä hyppynäytös showlla. Ruvetaan tyhjentämään hyppytelineitä ja sitten kyseessä on ammattilaisryhmä. Kaikkia hyppyjä ei kannata. Vesikauhu! Come on, palu Pori! Pori oli sairas viime vuonna, te tehdään sit tänä vuonna vielä hullumpi. On täällä ihan jengi. Pori, let's go! Come on, Pori! Mä jotenkin kuulottaa Gaineri. Eihän se oo paha. Pori, mikä täällä on meininki täällä? Se on porttikielto, mä soitan teidän äidille! Porttikielto! Päijä lähtee veteen nyt! 2, 1, veteen! Siitä. Ajelen erikoisjoukossa, nyt sä oot uimavalvoja. Mitä tapahtuu? Ei tapahtunut yhtään mitään, mutta nyt mä kostan teille kahdelle. Reunalle! Kaatuu! Pitää tulla päärillä alas! Saku! Ota numerolappu pois! Pitäskö meidän keksiin? Niin oli joku rangaistus, että se lähti Tampereen. Teittyä! Pitäskö me ottiin mitä? 2, 1! Ai se lähti sinne! Sinne!
kamaa. Joo, kai poika oppii tavoilleen taas. Meidän näytys täältä tämmönen trampoliini. Ja tuplasoini, tuplasoini. Saaku, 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 yks. Joo, Saku veti tuplasoini, mut kyllä tää meidän Eero vanha voimistelee yhä triplasoini tekee. Ilman Eeroa me joutais tänään ka... Hei, hei, mikä tää ei oo? Mikä, hei, mitä sä teet? Äijä, tää on meidän show. Vesikaun show. Tunnistais kukaan, kuka toi äijä? Vai Riku? Mikä homma tää on? Saat ton kaverin. Joo, mitkä? Vai eikö sä tunnekaan tätä äijä? Otetaan seuraavaksi klassinen vesikauhutemppu, mikä on tehty jokaisessa tapahtumassa, eli Baby Cats. Onks Akseli jossain? Sieltä! Tervetuloa vaan tänne torniin. Tehtiin tää viime vuonna vitosesta. Pitäisikö tällä vuonna tehdä jo 7.5? Arvostusta! Tiukasta kiinni. Pistäkää kättä yhteen! Otetaan legendaarinen pituushyppykilpailu tuolta kympistä. Minä aloittaa tänään, tyyli on vapaa. Erikoinen tyyli, mutta kyllä se aika pitkälle menee. Saketti, nuori räppäri, 5 droppaa elokuussa, muistakaa kuunnella. Suorituksia kaikilla, mut meikäläni ei vielä hypännyt, niin mä käyn nyt näyttää näille jätkille, että miten sitä pituutta hypätään. Pori, mä lasken kolmeen, jokainen huutaa niin kauan kuin pystyy. Kolme! Kolme! Kiitos, kiitos! Ja kolmosen! Pori on hullu, niin kuin viime vuonna taas oli. Tilatkaa Arttu Laitinen!